Eli jos otatte visuaaleja, niin voi ilmoittaa joko visual vaikka 3 tai visual dash 3. 3 tarkoittaa, että näin kolme konetta, dash 3 tarkoittaa, että näin kolmosen. Jos ettei sinne S1 enää viimeinen kone. Airborne visual 2. 4 airborne visual 3. Ykkönen meni heti liian korkealle, maintain 2500. Ja flight rejoin. Finger 4. Squad report saddle. 3 saddle left. Right. Nelonenkin on varmaan jo siinä tulossa. 4 saddled. Suurin piirtein. Yes, flight formation diamond. Nelonen perään vielä. Increasing 300 knots.
one climbing in 6. Mä en nyt ilmoita näitä kallistaa ja vetää ja tällaista, että ei tarvi ihan niin tiukkaa puhjaa olla kuin jossain Midnight Hawks tai meininkiä tai tällaista. Tulee itseasiassa. Katsotaan, että te törmää. Turvallisilla äärirajoilla. Pikku se turbulenssi keikuttaa. Tai siis jättäpyörä. Mitä näitä on? Tää on vähän tiukempi kallistus vasemmalle. One climbing in 10.
200 jalkaa ennen kuin lähtee työntämään, niin saa nätisti tuohon 10 tonnia. Käydään vielä tuolla rajalla ja vaihdetaan sitten siihen taktiseen. Mä lähtee viettää ihan lähtää ihan suun. Ota tonne alueen northeast kulmaa ja sitten siitä kaadetaan etelään ja vaihdetaan sitten siihen taktiseen sijaan.
Varmistan kakkonen uppuu vasemmalla siitä. Kyllä. Copy. 3-4 battle formation right. Referencing 210 300 knots. 3. Ja nelonen menet siihen kolmosen oikealle siivelle tosiaan ja lennetään silleen. Ja nyt vähän molemmat loose formation tehdään 2,5G karrolla. Vähän on takana kolmonen. Otas tästä ensimmäinen. Hook left. Pidetään noin puolet, eli ollaan niin sisäkkäin ihan. 1-0 reference heading. Referencing 030. Laskutaito vaatii vähän harjoitusta. Vilkaisu sinne HSIin saman tien, kato mikä siellä kello kuudessa on se. Ei tarvitse laskea. Hyvä pointti. Tästä sitten hook right. Hämäävä oikealle 60 asteen kaartoni. Right 270. Se on se toinen vasen. Kunnes 60 piti tehdä tää. Joo, totta. Kyllä, mäkin sua lähdin sinne seuraamaan. Check left.
left 150. Meinasin jo innostua liian aikas. Left 060. Line dash 3 and 4. Visual. Two confirmed shadow. Pitäisikö meidän pistää fluidiin noin kukkonen ja nelonen, että on vapaa siivenvaihto, että ei tarvi voi automaattisesti mennä tänne ulkopuolelle. Otetaan silleen 2-4 fluid formation. Samatko uusiksi? Eli kakkonen ja nelonen on edelleen kiinni ykkössä ja kolmosessa, mutta saa vaihtaa itse oma toimistosta siipeen. Pysyy siellä takasektorissa. Okei. Eli ei tarvi ilmoitella mitään, että vaihtaa puolta. Ei, ootte sidottu siihen etukoneeseen, pysytte sen takasektorissa, mutta ei tarvi pysyä tiukasti sillä tietyllä puolella. Joo. Mikä se komento oli, tai... komento, mutta... Mun mielestä fluid. Joo, ei, mutta jos haluttais käskeä niin puolenvaihto, mikä se on? Se on vaan sitten echelon right tai echelon left. Okei. Muistelen, että joku yksikin sana oli. Joo, ei mitään. Tästä. Right.
koe tähän semmoista jännittävää kuin cross turn. One, Oman. Three, Hyman. Toi voi olla vähän hasariliike ehkä tälleen neljällä. Se oli hienoa. Hyviä se meni. Pikkasen aloin menee alas siinä valmis. Kun sanoin. Ja Shackle. Hyman. Slowman. Semmosta. Olisiko meillä intoa vaihtaa taktisosasto ajajien rooleja? Vaikka silleen, että kakkosen forsinki sitten toisella puolella nelonen menee siihen. Mä en muista näitä kaikkia kurveja ulkoa. Tää on ihan hyvä paikka mulle. Voidaan tehdä näinkin. Left 240. Aina mennään lähteen näissä liian innokkaasti. Ja voi loivetaa sitä kartoa siinä kartan aikana sitten. Siis kyllä kakkonen saa lähteä vetämään, mutta nelonen voi pysyä nelosen. Niin, haluatko sä kokeilla? Mä voin olla tässä kakkosena. Selvä, mennään näin. Mennätte keskenään ne sitten uudestaan. One descending to 826. Copy, low state, 6.5. Tässä vaiheessa air brake, go. Line dash 3-4. On tällä kello 4. Thank you.
tosiaan tota noin, että teidän ei pakko käyttää ilmajarrua toi lähinnä tuolle kakkoselle. Jos on terveys jäljessä. Joo, mä tossa just pohdin sitä, että kun oltiin näin jäljessä, niin vähän kiihdyttelin lisää vauhtia ja sit saman tien tuli airbrake roll, niin sit jarruteltiin. Juu, mä olin otan tästä in place left 120. Check left. Ja rejoin finger 4. Climbing Angels, mikä se olisi? Angels leaving training area kilometer 20 towards shell 11 or refueling. I'm climbing 10,000 for 16,000. Switching to shell 11 flight 7.
Dash 1, check. 2. 3. 4. Shell 1-1, Matrix 1-4, ship inbound, 48 miles to the south, climbing 11,000 from 16,000. Shell 1-1-2-1, request rejoin. 2-1, Shell 1-1, proceed to pre-contact at 16,000, at 280. 1 increasing 350 knots. Tähänkin hauska intercepti Forsipillä. Parilla on valmis vähän haastava. Jumpa ei ollut tässä, mutta me tehtiin silleen, että no kaksi kerrallaan, niin mennään sinne left observation paikalle, vasemmalle siivelle. Sitten koneet yksittäiset pyytää ton inboundin. Kokeiltiin sitä, että tässä voi pyytää sen inboundin nyt jo matkalla kaikki vuorotellen. Sen voi tehdä. Kokeilla. Se ready pre-contact oli silleen, että... Joo, kutsukaa ne nyt kaikki vuodet. Shell 1-1. No Harri, Farpilla ei pysty riarmaamaan eikä repairaamaan tissauksia. Sun täytyy Farpilla olla se ICS-switchi. One reducing 300 knots. Kuka siinä maks 2, mitä se antaa? Shell 1-1, Colt 1-1, request rejoin. Kyllä mä sain tuon vielä. One missile tanker, 3 o'clock. Kaikki on nyt kutsunussa. Mennään rauhaa. Esen on left. One visual two tankers, shell 1-1 is lead, tanker low.
ollut ihan paras mahdollinen intercept. Increasing 400 knots. Ready, pre-contact. Return pre-contact. One reducing 350 knots. Mulle toi nyt ei halua antaa näköjään tota tankkausta. Pentelen tässä ihan miten sattuu, kun yritän tota radiomenua samalla sählä. Ja on se present 720 samalla. Katot vaan, että huudat tonne vasempaan radioon, etkä tähän radioon. Se myös. One reducing 300. Mitä mä tarkistaa se. Airbrake. Go. Matrix 1 holding hand, shell 1-1, joining left 3 contact. Joining left observation. Airbrake, go. Ei mitään. Mä jään tän taakse täältä. Oli väärä nappi, mä yritin tota puukkia ylös alas. Se puoli probi voi heittää tässä vaiheessa. Mä en käske sitä erikseen, voi laittaa. Liikkeelle ja sitten
Alpha adjoining right three contact. Matrix 2 joining right three contact. There's one Saddle left three contact. Eric, voit kutsua sen sama. Toi meni ulos, niin voit kutsua sen tätä probe. Pre-contact. I need this some Delph paikallaan. Contact. Ready, pre-contact. You're taking fuel. Kattakaa joku kello, paljon on talot edessä. 14 yli peliaikaa, niin ensimmäinen. Monta, mikä on kestä. Forsi pitää tankata. Pistän timerin päälle. Otetaanko me tankki täyteen? Totta, en huomannutkaan. Otetaan nyt tankki täyteen. Hyvääpä ainakin tämän. Mä oon legendaarisen huono nimittäin pysymään tuossa kontaktissa, et siinä voi mennä tosi kauan taistomaan ja tai jossain vaiheessa keski. Nyt tulee reeniä tässä. Säätä DDI-nappeja. Kaasit paikalla. Contact. You're taking fuel. Meniks tää nyt jotenkin sitten, kun mä oon kolmantena, niin tuohon vasemmalle siihen. Mulla oli kolmas lupa. Contact. Vai peruks mä? Onks siinä tää väliä? Ei sillä ole väliä. Kolmonen menee sinne. Nää järjestyksessä katsotaan mitä tapahtuu. Contact. You're taking fuel. Tää on kuitenkin tuntuu paljon vaikeammalta kuin ennen. Enemmän katsojia siitä se johtuu. Niin ja ennen kuin se olisi Flight Marin. Niin joo, totta se muuttuu. Pitää paljon enemmän korjausliikkeitä nyt koko ajan. Tää pysyy paikalla. No mä mietinkin tässä, kun joku päivä testasin tätä refuelia, että olipas nyt jotenkin poikkeuksellisen vaikeaa. Joining right observation. Contact. Tulee varmasti vasempaan radioon ensin.
pre-contact. Ready, pre-contact. Ready, pre-contact. No nyt tuli oikea ainakin. Se näköjään toimi, vaikka järjestys oli lainausmerkeissä väärä. Hyvä. Joo, se varmaan laskee sen sitten sen ready pre-kontaktin mukaan. Laittaa. Contact. You're taking fuel. Ja sitten huikkaa siitä shadow left pre-kontakt. Radio on periaatteessa, että tietää sitä. Otaks mäkin sen, että nelonen sanoo, että se on saddle right? Ei, ei kun sä ai ilta jo, mutta kakkonen sanoo, että saddle right. Tuu saddle right. Four, matrix four joining right pre-contact. Joo, mitä näin menee, siinä voi sitten. Eli noin voi noin inboundit muuttaa jo matkalla ja sitten aina kun pääsee aika paikalle, niin sitten. Contact. You're taking fuel. Ja nyt sen kolmonen ei saa lähteä ennen kuin nelonen ilmoittaa, että on siinä pre-contact paikassa. Sä kyllä käy siinä. Clear contact. Four. Saddle right pre-contact. Joining right off. Metric 3 joining right observation. Näin tää sujuu kun taas. No se sano mulle, että ready contact, mutta. Koita uudestaan. Se voi olla, että se on jättänyt ton vasemman suun. Mulla on vaan abort rifle täällä. Mä menen tuon vasemmalle sitten. No, liikuttiin. Ota, että vaihdat vasempaan. Four joining left. Milloin me aloitettiin? 14. 14. 23. Mulla timerissa 8-9 minuuttia tulee. Sitten alle vartissa
saari, se on aika, se on ihan hyvä. Nyt juuva, ei paineet. Mikäs meillä on täällä joku viides hornetti täällä Raito Observationin puolella. Seuraan, tarvitsis mennä, nyt ei ole aikaa, koska joku vaan kato, vetäkää sitä hiasta ja mikä lentää vähän, niin saadaan tyyppeitä. Matrix 4 joining right observation. Yes. Mikä tää oli? Vähän päälle 10 minuuttia. 11.5. Joo. Kyllä tää on ihan toimiva. En tiedä olisiko tän voinut. Meillä on tämmönen monimutkainen menetelmä. Matrix 4, satellite right observation. Matrix flight descending to 15,000 and after which outbound southward Senac. Maintaining 15,000 outbound south. Juu, mutta siinä oli tosiaan tankkausproseduuri, en tiedä oliko Juuba koskaan kattonut sitä tuolta materiaaleista, mutta tommosen Mike keksi päästää meille. En oo kattonut, mutta jotenkin näin mä ajattelin, että se menee. Suurin piirtein semmoista mitä nyt näyttää lukea. Kyllä tää ihan forcible, varmaan ekaa kertaa testattiin forcibille, niin ihan toimiva tässä nyt. Vähän pitää hypätellä radioa, jos haluaa tehdä korrektisti. Mielestäni liikaa olla. Juu ei. Tää tulee.
tulee videolle. En kertonut, mutta nyt voi kertoa. Se on hieno. Laita jonnekin jakoon, jos satelitoituu tai tehtyy jonkun pätkän tästä. Juu. En tiedä jaksako editoida, tulee ehkä kokonaan sen. Mä lataan sen, laitan linkin jonnekin. Tai sit jos mä jaksan editoida, sit. No, katsotaan. Mitä ajattelin katsoa trackista jälkikäteen, jos se löytyisi jotain dramaattisia kohtia, niin voisi ottaa pieniä pätkiä siitä nauhoitella external kuva. Pari mun overshootia kolmosesta ja sending group angels 3. Yes on 4 justi. 10.4. Mulla on 9.3. Se tonni eroa tulee kuitenkin. Sanoksä 10.4? 10.4, kyllä. Joo. Se on joku vai... mitä? Mitä? Verkosta. Tuli tänne jotain, se on jotain. This is Sanaki Kolki Information Zulu. Runway in use is 09. Wind 073 at 6 knots. Temperature 15.9 Celsius. Altimeter 3005. Remarks 10. One on frequency information Zulu 3005. Tästä Echelon left. Noi vois kuitata noi osaston muutokset. 2 3 4. Left.
one check. Two. Three. Four. Circuit traffic matrix 1-4 ship inbound, maintaining 3,000 feet inbound from the northwest, 30 miles. Will be right hand overhead break runway 09 for landing. Tää initial point 2 mailin päässä kyllä aika lähellä. Muistakaa huutaa ne tota gear-downit sitten siinä.
final runway 09 for landing. Koolit sinne myös kaikki. Tuu, spitta. Four speed down. Copy, four report vacated. Sanoki traffic matrix for runway vacated. Jos Mike olisi täällä katsomassa, niin sanoisi, että vasta sitten kun olet yhtiön. Ehkä se ei ole niin vaarallista tässä. Sanoki traffic matrix on taxiing. Mä hämmennyin, kun lähtiessä ei näy, että mikä exit toi on. Joo, ei se ei varmista oikeesti. Ei, kun siis, niinku, ihan oikeesti. Mikä tää on? Mä mietin, että mä sanoin, että off the runway, että mikä tää onkaan. Kun se ei näy sinne kiitotielle toi lappu. Ei oo, joo. Niin sit mä menin vähän yli. Ekko toi oli.
No, mennään nyt täältä kautta. Hei, kiitos kun pääsitte kaikki. Tää oli ihan hauska. Joo, kiva kun pyysitte mukaan. Extempore. Joo, se oli joku, just kun oltiin lähty ilmaan, niin Mike laittoi viestiä, että ai vitsi, oliks tää tänään? Voi saakeli, voisko vielä tulla mukaan, mutta ei kyllä pysty enää. Meni jo. Se meni, tai ei se uudestaan varmaan. Kaikki haluaa tän vetää varmasti. Joo, tää on tämmönen tuolileikki. Flight controls. Flight controls. Joo, kiitoksia itse kullekin. Tämä oli kiva. Sammutan motit, heippa.
Still chucks. Copy. Wheel chocks are now in place.